Niin rakkaat ystävät, armo teille ja rauha Isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta, joo. Jumala auttakoon nyt sitten taas näissä lauluissa Jeesuksen kanssa minua ja annathan tunteesi Jumalan käyttöön, hän kauniit toiveesi niin täyttäköön. Rakkautta vaan hän sulle antaa, hän autuudessaan sua innoittaa. Pelon hän poistaa sun sydämestäsi. Ilosta loistaa sun silmäsi. Avaudu valon, luovuuteen herää. Huolellas on, rakkauteen jää. Jumalan pojan totuuden saat, sua rakastan, sydämesi jaat. Taivaaseen tie sulle on hän, kotiin se vie, luokse ystävää. Joo, kiitos rakas Jeesus. Tämmöisenkin tulee mieleen, tämä pelon hän poistaa sun sydämestäsi, että täydellisessä rakkaudessa ei pelkoa ole, mutta joskus sitä vaan on pelkoakin tuntee tai semmoista arkuutta elämässä. Mutta Jeesus, antakoon meille rohkean ja lujan sydämen ja todella sillä tavalla, että Jumala meidän sydämessämme on se Jumalan henki ja pyhä henki, joka on totuuden henki ja Jeesus on meidän rohkeutemme. Sydämestä ystäväin, olen onnessain, se näkyy silmistäin. Joka vierelleni jää, kuin lapsi elämään rakkauden herkistä. Jokaisesta laulustain sinua rakastan koko kasvosi viattomat minua lohduttavat. Jossain sanotaan, että häntä te rakastatte, vaikka ette nyt häntä näe, ja häneen te uskotte,
kun häntä te rakastatte, vaikka ette häntä nyt näe, häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä niin kuin näe, jotenkin näin se meni kuitenkin, että, mutta iloitsette kuitenkin, me saavutamme sielumme pelastuksen, että kyllä Jeesus hengessä on läsnä, pyhässä hengessä jotenkin Jumala täällä, niin kuin usein sanonut, täällä Jeesus ilmestyy ja seurakunnan keskellä hän haluaa olla seurakunnassaan ja seurakunnan Herra ja sillä tavalla. Sitten vielä tämä kolmas laulu. Halleluja, me Jumalan lupauksiin saamme aina luottaa. Ja me riemuita saamme Jeesuksen seurassa aina armossaan. Aina aivan ihanaa on elää rakkaana Jumalan lapsena. Ja me siunattuina lepäämme aina Jeesuksen turvassa. Tämä oli se Mikan laulu. Ja tosiaan, kun Jumalan sanaa puhuu, niin sitä aina muista niitä Raamatun kohtia. Että sen takia meidän on niin kuin se, no miten se nyt meni, että... No mä en nyt muista sitä raamatukohtaa, mikä äsken oli tätä laulua ennen, mutta pääsi, että Jeesus on meidän kanssamme ja se rakkaus Jeesukseen, se, että tieto lisää tuskaa ja rakkaus rakentaa. Jos joku luulee jotain tietävänsä, ei hän vielä tiedä, niin kuin tietää, että tulee, mutta joka Jumalaa rakastaa, sen Jumala tuntee ja Jeesuskin rakastaa minua ja kun minä tunnen hänet ja hän tuntee minut, me ollaan keskinäisessä rakkaudessa Jeesuksen kanssa. Jeesus asuu mun sydämessä, hän rakastaa minua ja, niin kuin jatkuvasti isä rakastaa Jeesuksessa meitä jokaista. Ja jotenkin se rakkaus on se, että jos toisaalta kun ajattelee, jos elämässä olisi vain rakkautta ja rakkautta, niin mitä, ei sitä muuta oikeastaan tarvitsisikaan kuin rakkaus Jeesukseen. Ja sillä tavalla, jos johonkin ihmisenkin aviopuolisoon tai johonkin ystävään semmoinen rakkaus, niin kaunis, puhdas rakkaus, niin mitä muuta sitten ihminen tarvitsisi, jos ne on kunnossa. Jos rakkaus Jumalaa ja rakkaus lähimmäiseen on kunnossa. Toki ne lähimmäissuhteet just on niitä vaikeita, ne lähimmät suhteet, mutta Jeesus voi kirkastaa sen avioliitossakin sen rakkauden vielä uudestaan aviopareille ja sillä tavalla, että ja muutenkin, että niin kuin tiedätte, että melkein kaikki ihmiset etsivät hyväksymistä ja rakkautta ja haluavat tulla hyväksytyksi, nähdyiksi ja kuulluiksi ja sillä tavalla, että Jumala heidät ottaa Jeesuksen kautta vastaan ja että mekin olisimme, että he antaisivat elämänsä Herralle ja sitten meille, eli Herran palvelukseen ja sitten myös meidän palvelukseen seurakuntaan, että me yhteiseen rakkauteen ja elämään. Että ihminen kun tulee ja etsii rakkautta ja löytää rakkauden, ja hän löytää rakkauden yhteisöön, eli seurakunnan, niin hän siellä kykenee rakastamaan ja palvelemaan muita rakkaudessa. Ja sillä tavalla se on ihaninta tehdä kaikki rakkaudessa, niin kuin Raamattu sanoi, että kaikki mitä teette tapahtukoon rakkaudessa ja rakkauden vaikuttamana ja sillä tavalla. Ja olkoon rakkausmotiivina kaikkeen mitä teette. Mutta käskyn päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Tätä rakkautta me tarvitaan, Jeesuksen Jumalan rakkautta. Ja voisi sanoa, että Jeesus itse on se puhdas omatunto meissä, Jumala. Ja Jeesus on meissä se uusi elämä, se uusi luomus ja tämä rakkautta täynnä oleva elämä. Oi kuinka mä onnellinen siitä, että mä saan omaa vaimoani rakastaa ja olen ollut avioliitossa. Niin kuin olen ennenkin kertonut yli 30 vuotta ja rakastan vieläkin häntä ja hän rakastaa minua. Ja sehän se on se perusta, mihinkä vihollinenkin hyökkää siihen, yrittää
kiusaksi. Onhan niitä mulla kiusauksia ollut, kun mä oon näin niin kuin komea mies, niin kyllä ne nuoret tytöt, ne rakastuu minuun helposti, mutta täytyy vaan olla, niin kuin sanoin, että minä olen jo naimisissa, että kyllä te olette ihan mukavia ja mä rakastan teitä, Jeesus rakastaa teitä, mutta mun on niin kuin vaimo on se, niin kuin se jonka kanssa minun on niin kuin elettävä ja sillä tavalla. Ja iloitka aina Herrassa, sillä ajan sitä sanotaan, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme ja sillä tavalla. Ja rakkaus antaa iloa, eikä siinä nyt mitään pahaa siinä rakkaudessa, jos sinä joskus ihastut johonkin ihmiseen, vähän koet rakkauden tunnetta, niin älä sitä pelkää. Se on Jumalan vaikuttama, että opit välittämään ihmisistä ja pitää huolta. Ja tavallaan, niin kun, eihän niin kun, onhan se, että ei seurakunnissakaan ehkä niin paljon ihmisiä olisikaan, jos siellä ei olisi jollakin aina joku rakas siellä seurakunnassa, että hän menee jonkun rakkaan, jos ei ole vielä avioliitossa tai nuorikin etsii, niin se etsii rakkautta ja sitten eroneet voi etsiä rakkautta ja, tai sillä tavalla, ketkä voi mennä, niin kyllä se rakkaus on kuitenkin ihmeellinen asia, mutta tietysti Jumalan rakkaus, rakasta Herraa sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi, sielustasi, mielestäsi ja voimastasi ja sitten lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. No niin, eikä tässä tuli nyt rakkauden sanomaa teille, että ottakaa sydämenne vastaan tämä rakkaus ja olkaa turvallisella mielellä, pysykää Jeesuksessa, niin voitte olla vapaita hänessä. Aamen.